Mä vittuun tämän ammus sen. Seis sotamiestö! Mitä nyt? Otetaan pankki. Se on suomalainen. Sisään! Herra Eversti, kapteeni Lammio käsittää ne paikalle. Lepo! Tietääkö Lammio, miltä tuntuu komentaa kokonaisista divisioonaa? En tiedä, herra Eversti, komennan vain ensimmäistä jääkärikomppaniaa teidän divisioonassanne. Jätetään herroittelu sikseen. Palaako? Kiitos. Olemmehan me kumpikin ammattisotilaita. Mutta kuka oli se mies, joka valasi ryssien puolelta yksin? Rokka. Jääkäri Rokka. Uskomatonta. Kuinka monta miestä sille reissulle lähti? 16. 16? Oho. Kyllä. Niin. Lähetin miehet räjättämään Murmanskin rataa. He räjäyttivät sen, mutta ryssät tappoivat paluumatkalla kaikki paitsi yhden. Se oli Rokka. Johdon mies. Ylennetään korporaaliksi. Tämä selvä. No niin. Usein jääkärit ovat parempia sotilaita kuin heidän niin sanotut ryhmänjohtajat. Niin, lähetä se Rokka ja kaksi muuta miestä tänne. Se on venäläisten vartioasema. Tuossa välillä ei ole rintamaa ja me aiomme murtautua siitä Laudilan joukkojen avuksi, jotka ovat motissa. Mutta kolme miestä vain. Niin, he suoriutuvat siitä yhtä hyvin kuin 20kin. Mutta lähetä Rokka pian matkaan, sillä Pohjanmaan pojat ei ehkä jaksa odottaa ja lähtevät omia aikoja. Sehän olisi häpeä meille. Ja bum, herra Eversti. Sanon vain Laakkus, Ruben Laakkus. Ei rakkaudota! Mitä siellä minua tuolla lailla huuu? He pian kuulevat ja lähtevät pakoon. Oot niinku vähän meidän ryhmän johtaja, herra korpraali. Hitot mie noista! Pelkkä varuskunta harakka vai? Krak, krak! Älä muuta vira. Se on pian alikesku tuota meinoa. Ja hitot! Elävänä pysyminen on pahan tekko. Te jos osin tienny, niin me olisin ryssän kuulan eteen juossu aikoja sitten. Älä nyt perkele tulevalla vauhdilla meihin. Tällä meillä saattaa olla upseeri ennen kuin sato loppuu. Hiljaa! Mitähän siellä mahtaa olla? Mitäs luulisit? Kuka sieltä on viime aikoina mahtanut tulla? Hiljaa! Älä. Tuon mokoman takia rähjä. En olisi rakennusta mitä tuhoa. Kato! Kassoi! Tuohonkin niitten upseen. Hänen kohtelostaan mie on jo päättänyt. Jumala siunaa nää miehet. Sillä he pian he alkaa tulla sun luokses. Thank you.
Tehtävä suoritettu. Herra korporaali. Sillä lailla. Pitäis siellä leikkaen ottaa hiljaa. Hei hullu pojane. Se on. Se on. Hän on kuollut. Oi piru. Ei, se on jätettävä siihen vai? Tuo KRH tuli tuonne niin läätä, että pian tuloa ryssälä, että kuulaa tähän mäkin. No niin. Hyvästi hullu pojan. Mäkin saatan. Isot miehet kävelee lumihangessa. Isänmaata mulle ei oo. Koti on yhtiö. Uskonto jäi rippikoulu. On mulla vanha ajokoira, mutta jos vyssä sillä luuloo jotakin tekevänsä, niin viekö? Rukiverri! Nietboni vai? Nahkurin orsilla tavataan. Totta puhuu, suomi poika. Ikävä daa viime kertaa. Mitäs sie virkat? Suotta sie miehen ammuikko sia. Kukas sie oot? Rompojevski, äiti Venäjän. KRH-komppanian ensimmäisen joukkueen johtaja. Luutnantti, toveri Rompojevski. Oo. Ja mie on sitten kai itse Vihtori Kosola. Kosola! Tvii! Kosola! Tvii! Tarasoo, suomisotilas! Olet vangittu! Moi muru! Mä oon Rokka. Korporaali Rokka. Mie on sitten kai Gloria van der... Ai kuka? Unohda sen, minä sanon, ja inkerisuomalainen on kiinnostunut Suursuomen teosta. Oletko saanut voita leipäsi päälle viime aikoina, tyttö? Siinä leipää voillesi, poika. No, enpä voi sanoa saaneen. Sama täällä. Vähän minun mukkaa. Mutta meillähän on vangit täällä. Ei kauaa. Luota siekulle Rokajussiin. Sillä aikahan me voidaan keskittyä suorsuumeen ja leipiin ja voihin. Rakkaani. Oi hyvä jumala. Lähes siellä mien kanssa Suomeen. Milloin on talo kannaksa? No ei oo kaua. Ai mitä? Ei mitään. Kylmiä lähde. Ja nyt lähdetään Suomeen. Thank you.
bolsevikit, nyt kuolette! Hienoa rokkaa. Olette kodin uskonnon ja isänmaan verinen puolustaja. Minulla on teille tehtävä, josta uskon teidän selviää.